No niin, Jussi ja Vesa, avatkaas nyt vähän, että mikä tää juttu on, että tullaanko teidät näkeen yleisön puolella Hämeenfestareilla vai hyppäättekö te lauteille? Kyllä me vähän ajateltiin, että lauteille hypätään. Lauteille, totta kai, kun on kyseessä kuitenkin Hämeenfestari. Meillä on tämmönen yhtye nimeltä Sadetta, joka me perustettiin tuossa 2015, eli tämän vuoden ihan alussa. Joo. Piti täyttää meidän musiikilliset vajarit jollain tapaa ja pistettiin bändi pystyyn. Joo. Mä laulan ja Vesku soittaa kitaraa ja laulaa myös. Ja sitten Kanttu ja Lauri soittaa. Kanttu soittaa bassoa ja Lauri rumpuja. He ovat tuttuja Epilä-yhtyeestä, mikä niillä on ollut aiemmin projektina. Ja piti saada bändi pystyyn Veskun kanssa. Ollaan aina Kaljoilla juteltu, että jotain voitaisiin joskus tehdä yhdessä. No nyt se sitten vihdoin toteutuu. Joo. Saatiin Taivaanrannan maalarit yhteen samaan bändiin. Että semmoista suomenkielistä rockia me soitetaan, pop-rockia. Ja Hämeenfestarit on meidän ensimmäinen esiintymä. Se on meidän hyvä maali ollut. Joo. Tässä saadaan setillinen biisi. Eli voidaan todeta, että tämän vuoden Hämeenfestarilla päästään näkemään siis jotain aivan uutta. Minkämoisia fiiliksiä se herättää? Hyviä fiiliksiä. Tässä ollaan kuitenkin... Kyllä mä oon ainakin ollut tosi liekeissä. Mä oon jo kauan niinku odottanut tätä meidän keikkaa. Pääsee uusia biisejä soitattaa kavereille sekä muillekin ihmisille. Tää on niinku mun mielestä aina kiva tehdä musiikkia. Nyt on uusi juttu, niin mikä jottei. Täysillä vaan eteen. Te olette varmasti ollut niinku jo aikaisemmin tuttuja toisille, mutta onko teillä ollut semmoista, missä te olette tehnyt yhteistyötä vai onko tämä niinku nyt ensimmäistä kertaa niin sanotusti, kun yhdistätte voimanne? Kyllä tää on eka kertaa, kun me tehdään kimpas jotain. Menikö se sillä, että sä soitit Kantulle eka, että joo, bändivisio ja sitten Jussi soitti mulle yksi päivä. Ja näin juttu sille tuohon kahville vai oliko ollut, mutta en muista. Mutta joo, niin oli jotenkin tosi hyvät fiilikset siitä heti alkuun. Että mennään vaan kämpelle ja aletaan tekemään jotain. Tein. Siitä se pikkuhiljaa muodostui sitten. Että Hämeenfestarikeikalle, niin silloin meillä pitäisi olla se 11-12 biisiä kasassa, että saadaan se keikka aikaiseksi, että nyt vaan pitäisi pari biisiä tehdä lisää, niin sitten on se tiukka 4-5 siinä, mitä me täräytetään sitten ihmisille. Kannattaa tulla tsiikaa. Kyllä meillä on ainakin meillä on helvetin hauskaa, mikä mun mielestä on bändit touhuissa aina se juttu, että toivottavasti se meidän energia välittyy. Niin. Eli lupaatte siis Hämeenfestarin kansalle huikeaa fiilistä ja meininkiä. Joo, ainakin meillä on hauskaa. Mun mielestä se on aina se tärkeä, että se energia sitten välittyy. Jos ei se välity, niin sitten ihmisissä jotain.